Moi, Tuli Ötökät Indigo Ilves Tarotista. Mä oon Ilves ja tää on tulielementin eli Oinaan, Leijonan ja Jousimiehen tulkinta toukokuulle. Mutta ennen kuin lähdetään siihen, niin mä haluan muistuttaa, että muahan pystyy seuraamaan myös Instagramista ja Facebookista. Indigo Ilves Tarot löytyy sieltä. Ja sinne tulee paljon juttuja Instagramiin melkein päivittäin. Kortin nostoja jne. Ja jos sua kiinnostaa tilata multa henkilökohtainen tarot-tulkinta, niin ohjeet siihen löytyy tuosta boksista alhaalta. Klikkaat sen auki sitä väkäsestä ja siellä on info. Oo ystävällinen ja luen ne tarkkaan. Mut joo, sit eteenpäin. Eli, joo, Tuli Ötökät. Toukokuulle 2022. Jousimies, Oinas Leijona, aurinkokuu, nouseva Venus. Ja jos tää ei nyt kolise sulle, voi olla, että sä et resonoi tai vaikuta sun aurinkomerkissä just tällä hetkellä, niin älä ole milläskään, vaan käy mieluummin kattoon. Oho, tähän tuli muutama. Sun nousevan kuun ja Venus-elementin luennot voi olla, silloin sulle enemmän infoa, mikä resonoi nyt sun kanssa. Tai vaikka resonoisikin tämä, niin käy silti katso. Sillä voi olla lisää viestejä. Ja universumihan ei ottele ihmisen keksimää aikaa. Tämä voi olla toukokuun alkuun, toukokuun loppuun. Tai jotkut asiat voi olla käynnissä jo just nyt. Ja teenlehtipakasta. Older woman. Vanhempi nainen. Dealings or relationships with an older woman. Vanhempi nainen tulee jollain tavalla vaikuttamaan sun elämään, suhun. Toukokuussa. En tiedä, kuka hän on. En tiedä, onko hän ystävä vai vihollinen, mutta jotain tekemistä tällä on sun toukokuun kanssa. Ja Goldfish, kultakala. Increase in material wealth or spiritual growth. Eli materiaalisen runsauden, rikkauden, kehittymistä tai henkistä kasvua. Kultakala merkkaa tosiaan molempia näitä. Ja vaasi, secret admirer, eli salainen ihailija, sydän, love, deep affection and caring, rakkautta, syvää kiintymystä ja välittämistä, ihana. Ja sitten sormi, warning you of a problem either now or in the near future. Eli varoittaa sua ongelmasta joko nyt tai lähitulevaisuudesta. Liittyykö se vanhempaan naiseen tavalla tai toisella? Katellaan. En luo käänteisiä tästä pakasta, ettäpä tiedätte. Meillä on mielenkiintoinen kuukausi tulossa. Mä teen tätä tai näitä luentoja huhtikuun vikan viikon alusta. Ja meillä on 30. päivä huhtikuuta auringon pimennys härässä. Ja se aloittaa tämän pimennyskauden. Kuun pimennys on Skorpionissa 16. toukokuuta, eiks niin? Eli mullistavia aikoja. Ympärikääntymaljojen kymppi. Täydentymistä, onnea, iloa, rakkautta, perhe-elämää. Mutta tämä pimennyskausi, ne voi olla vähän vuoristorataa, mutta ne näyttää meille alleviivaa asioita, mitkä tarvii muutosta, missä tarvii tehdä muutoksia. Ja jos niitä ei ole itse tehty, niin sitten universumi saattaa ne pakottaa. Mutta enemmän sitä sitten mä teen tosiaan tällä viikolla vielä myöhemmin tuon auringonpimennysluennon. Mitä viestejä on mun tuliötököille? Oinas, Leijona, Jousimies, aurinkokuu, nouseva Venus. Mun teki mieli sanoa kans Mars. Mä yleensä liitän Marsia tähän, mutta jollakilla voi olla myös tulielementtiä Marsissa. Ja se Oinas saattaa olla Marsissa. Narri, uusia alkuja, hyppyjä tuntemattomaan, riskin ottamista.
Ja siihenhän se narri jäi pakan pohjalle. Sitten maljojen vitonen. Maljojen vitonen tuli myös vesielementtiin. No, olet tekemisessä vesielementin kanssa, tai sinulla voi olla sitä kartalla. Maljojen kakkonen. Ja sauvojen vitonen. All right. Eli pohjanuotiksi toukokuulle narri. Uusia alkuja, riskin ottamista, luottoa siihen, että maa kantaa, luotto siihen, että mua johdotetaan, mä oon suojeltu, mä uskallan aloittaa tämän uuden matkan, jättää menneet taakse ja luottaa siihen tuntemattomaan, luottaa siihen, että se, minkä mä jätän taakse, ei mua enää palvele ja se, mitä kohti mä oon menossa, on parempaa kuin se mennyt. Eli uskallusta, rohkeutta, uuden aloittamista. Maljojen vitonen, se voi mennä surua. Jotain, minkä yli pitää päästä. Joku, mitä pitää nyt handlata. Tämä voi olla joku vanha suru, mikä nostaa itsensä käsiteltäväksi nyt pinnalle. Tai sen tämä voi olla joku tuorempi suru. Voi olla, että sä oot ehkä läpikäymässä tätä just nyt. Jos tämä näin on, niin iso hali multa sulle. Kaikki tulee ihan varmasti järjestymään. Jotain surua, tai voi olla myös pettymystä, jotain ehkä myös mitä hävetään tai jotain häpeämistä, jotain tämmöinen. Tämä tulee mulle nyt päähän. Ehkä jotain, miten me ollaan käyttäydytty joskus menneisyydessä, mutta meidän ei kuulu jäädä roikkumaan siihen menneeseen. Kuuluuko sinne, mitä mun niskat rutisee? Kauheeta. Ei kuulu jäädä roikkumaan siihen menneisyyteen ja kieriskelemään siitä, koska kun me noustaan ylös, pyhitään kyyneleet, niin meidän selän takana ottaa kaksi kiiltävää maljaa, maljojen kakkonen. Ja sehän tuli täältä. Tämä voi liittyä johonkin sydänsuruihin, ihmissuhteisiin, rakkauteen. Täällähän oli tämä sydän kanssa rakkautta, mutta sitä on myös täällä. Eli rakkautta. Ehkä yhteenpaluuta, sielun kumppanin löytämistä, sitä, että nähdään toinen silmästä silmään samanarvoisena. Silmät on sielun peili. Joku näkee sut ja sä näet jonkun sellaisena kuin hän on. Ja rakastaa toista huolimatta tai just sen takia, koska hän on just sellainen kuin on. Tämä voi mennä parisuhteen etenemistä, parisuhteen alkamista tai sitten niin kuin törmäämistä tähän sielunkumppaniin. Tai ei ole pakko olla sielunkumppani, mutta tähän tämmöiseen rakastavaan suhteeseen ihmiseen, jos ei tämmöistä ole vielä näkökentässä. Tämä voi meinata myös tosi edullista työkumppanuutta jonkun kanssa, partneruutta tai myös syvää ystävyyttä. Ja sitten sauvojen vitonen, mistä varotteli myös tämä sormi, eli jonkinlainen ongelma. Tämä voi olla joku riitatilanne tai kilpatilanne, konfliktitilanne ulkomaailmassa, työpaikalla, kaveripiirissä, perheen kesken. Joku konflikti, joku solmu, eriäviä mielipiteitä, ei päästä ehkä ratkaisuun siihen, miten toimia. Mutta tämä on vähän tämmöistä draaman korttia, mutta meidän pitää nousta sen yläpuolelle. Jos tämä ei liity meihin, niin me pestään kätemme siitä. Antaa myrskyn pyöriä ympärillä, mahdotetaan me itsemme ja ei me ruokita sitä draamaa. Me värähdellään niin korkealta, ettei meidän tarvitse vetää sitä omaa energiaa alemmas vastaamaan tähän tämmöisen draamaan, vaan me kohotaan sen yläpuolelle. Ja jos se koskettaa meitä, niin me keskitytään löytämään siihen kompromissi, jonkinlainen mahdollisimman kaikkia miellyttävä tai kaikkia tasapuolisesti vituttava ratkaisu. Tai jos se on jotain sellaista, mitä ei saa vaan sovittua, niin silloin sitä kävellään pois. Miksi on maljojen vitonen täällä? Maljojen vitonen.
Ja maljojen kakkonen. Miksi maljojen kakkonen täällä? Ja sovellemme. Mikä on tämä konflikti? Miten sitä selvitään? Mikä ne voja on? Sovellemme vitoseen. Okei. Miekkojen, anteeksi, maljojen vitosen tarkenti, maljojen seiska. Eli tämä suru tai tämä pettymys, tämä paha mieli, mikä täällä on, se saattaa liittyä, se on seurausta. Maljojen seiska on syy ja seurauksien kortti tai valinnan ja seurauksien kortti. Joku on saattanut aikaisemmin valita väärin omasta mielestään tai jonkun muun mielestä. Virhearvio, sauvojen, perkele, maljojen seiska saattaa meinata kans haavekuvaa, illuusiota. Joku on saattanut maalata itselleen ruusunpunaiset lasit päähän ja katsoa jotakuta ihmistä tai suhdetta ainoastaan niiden läpi ja projisoida omat halunsa ja tarpeensa ja ihanteensa johonkin toiseen ihmiseen tai johonkin suhteeseen, millä ei sitten ole välttämättä ollut todellisuuspohjaa. Eli on voinut sattua tilanne tai voi tulla sitten tapahtumaan tilanne, missä nämä lasit tullaan riisumaan pois. Ja se voi aiheuttaa surua. Nähdään se todellisuus sieltä haavekuvien alta. Mutta tässä on myös valinta. Haluatko jäädä vielä polvilles tähän suohon, missä tämä maljojen vitonen on, vai haluatko sä nyt nousta ylös, kääntää selkäs noille kaatuneille maljoille ja löytää sen miekkojen maljojen kakkosen. Maljojen kakkosen tarkenti miekkojen ysi. Täällä on jonkinlaista huolta tai murhetta, jotain mikä valvottaa vielä. Täällä on voinut olla jonkinlainen konflikti, mitä tulee ihmissuhteisiin tai rakkauteen. Joku ajattelee jotakuta. Tosi paljon. Uniakin voi olla. Mutta tämä meinaa stressiä tai pelkoja tai huolenaiheita, mitä liittyy ehkä tähän. Ja nämä huolenaiheet ei tule paranemaan tai poistumaan sillä, että yksinään pyöritellään niitä päässä ja jossitellaan. Jossitellaan. Ja stressataan itsemme lisää, aiheutetaan uusia pelkoja. Ei. No, millä sitten ne saa pois? Sillä, että kohdataan se toinen. Kasvoista kasvoihin, face to face. Eli jollakin tulee olemaan tarve nyt kohdata joku ihminen, joku rakas ihminen, kasvotusten, sillä, että pystyt katsomaan toista silmiin ja puhua nämä pelot täältä sydämestä, pimeästä möykystä, puhua ne sanoiksi, sanottaa ne pelot. Sillä tavalla ne saadaan purettua. Ja saattaa olla sitten niin, että täällä ei olekaan oikeasti mitään pelättävää. Sauvojen nelosen tarkenti maljojen ysi. Eli mulle tuli heti, kun tämä hyppäsi tämä maljojen ysi tähän, niin tuli tämä, että jakaminen on vastaus tämän konfliktin purkamisen. Jakaminen ja anteliaisuus. Joltakulla on yltä kyllin, eli tämä saattaa johtua jonkinlaista kateudesta tai epäreilusta, epätasaisesta jaosta. En tiedä, miten tämä resonoi sulle, mutta tämmöisen viestin mä saan. Eli jonkinlaista epäsuhtaisesta jaosta. Ja vastaus on antaminen ja jakaminen. Mä näen, että tämä tulee päättymään, tämä konflikti, tämä tulee päättymään all right.
kaikki pääsee nauttimaan jostain asiasta, mutta se saattaa olla jonkinlainen onnenkantamainen onnenpotku tai jotain, mutta vastaus on jakaminen. Että kaikki saa sen, mikä heille kuuluu. Voiko olla esimerkiksi jotain tällaista, että joku on vienyt vaikka sun kunnian jostakin työstä tai teosta tai joku leijailee jonkin toisen saavutuksilla. Ja tämähän se nyt, jos on mikä, niin ihan helvetin perseestä ja ihan omiaan aloittamaan konflikteja, niin annetaan jokaiselle se, mikä heille kuuluu. Se on vastaus. No joo, mulla ollaan sitten Earth Magic orakkeli pakasta. Tähän loppuun vielä viesti mun tuliötököille. Tuliötököille murusille. Oinas leijona jousimies. Aurinko kuu nouseva Venus. Toukokuulle 2022. Mikä viesti on meille vielä toukokuulle? Mikä viesti on sähikäisille? Milky Way, perspective, linnun rata ja niin kuin näkökulmaa. Mä aion luntata tätä vähän täältä. Älkää pelätkö, mä en aio lukea tätä. Tätä koko härdelliä täältä. Ja hän sanoo. Olet menettänyt perspektiivin, näkökulman. Joten on aika astua taakse, hengittää ja sallia itsesi irtaantua. Jotta voit saavuttaa tietoa. Omista aisteistasi, omia aisteja käyttäen ja saavuttaaksesi uutta perspektiiviä tässä tilanteesta. Irtaantuminen ei tarkoita, että sinä et enää välitä. Se yksinkertaisesti meinaa, että sä alat katsomaan asioita uudesta näkökulmasta. Se on näkökulma, mitä ei hämärrä tunteet tai tuomitseminen tai kiintyminen lopputulokseen, vaan sen sijaan säilyttää tämän tietoisen ei-reagoinnin, tietoisuuden asioihin. The witness, eli tämä todistaja, tämä tietoisuus sun sisällä, hän puhuu siitä. Se sisäinen aspekti sinussa itsestäsi yksinkertaisesti tarkkailee kaikkea sinun elämässäsi. Tarjoaa hänen silmiään. Näiden linssien kautta puhdas selkeys. Puhtaalla selkeydellä sinä voit tutkia kaikkia aspekteja sinun kokemuksistasi, fyysistä, emotionaalista ja mentaalista, kieltämättä yhtään mitään. Ja näin tekemällä sä tulet ymmärtämään suuremman perspektiivin kuin se, mikä on nähty yleensä vaan ekosta. Okay. Mikä sallii sinun nähdä, mitä on edessäsi selkeällä näöllä ja avoimella mielellä? Perspektiiviä asioihin. Semmoinen viesti teille, muruset. Toivottavasti se resonoi. Jättäkää viestiä, jättäkää kommenttia. Tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja tosiaan me palataan vielä tänne kuun lopulla sen auringonpimennysluennon kanssa. Se on tosiaan kaikille elementeille yhteinen. En ole varma, mikä päivä, mutta ennen vappua kuitenkin. No, mutta mä toivottelen kuitenkin ihanaa kevättä, ihanaa viikonjatkoa ja ihanaa vappua. Ootte mulle rakkaita, me nähdään taas. Moikka.